Siis terve kaikille. Mä ajattelin tästä tämmösen, mitä top 5 FIFA Play parhaimmat mun mielestä, mitä mä oon tässä kokeillut. Että niinku aivan mitä FIFA 15 nyt ollut, tai kun mä sen nyt sain. Mutta mä ajattelin niinku, aloitetaan heti tästä vaan. Viidentenä on Bastian Schweinsteiger. Mä en olla merkitsee, koska mä en ole täysin varma paljon mä oon tehnyt maaleja. Bastian Schweinsteiger on ollut hyvä. Se vaan haittaa vähän se. Ei se haittaa niin paljon, mutta se olisi vähän parempi, jos sillä olisi toi nopeus sitten vähän parempi. Ja sitten heti nelosena löytyy Robin van Persie. Se on Manusta toi ST, tai striker, mutta ei se hitaus vaikuta, koska sillä on kumminkin toi veto ihan hyvä toi. No, 90 shooting kumminkin. Niin siellä tehdään vaan kolmanteen. Kolmantena löytyy Modric. Luka Modric. Sillä mä en meritse vähän mitä paljon mä oon tehnyt maaleja. Oon mä sillä mun pitäkseni tehnyt aika paljon maaleja sinänsä. Niin kumminkin. Eli no siinä otan kakkosen mennä. Siis mä sanon vähän, että tää on mun lempi hyvä pelaaja, mitä mä oon kokeillut. Mä en tiedä, että sä kasat tietoa niistä mitenkään. Sampi, toiset teette nyt haittaa käydä, että saatte heti videon pois aikaa. Jos kivasti katsoa, että se saisi loppuun. Sitten kakkosena löytyy Pierre-Emerick Aubameyang. Se on tässä listassa varmaan myös senkin takia, että se on mun lempipelaaja, mutta niin se muutenkin, mä oon pelannut sillä tosi paljon ja mä muutenkin tykkään Borussia Dortmundista. Se on niin nopea, hyvin space, niin sillä on kiva pelata, niin siltä ykkösenä on Uche. Mä merkitsen tähän ruutuun varmaan mikä se etunimi on, koska mä en osaa laususta oikeastaan yhtään. Mut tässä oli ne top 5 FIFA-pelaajat. Pian tulee varmaan lisää näitä top 5 listan pelaajat arvostelut pelaajia mitenkään, mutta mä vaan kerron mitä pitäisi tulla, tai mitä legendoja pitäisi tulla FIFAan ja sen mut siis mä en varmaan heti tee mitään gameplaytä FIFAsta, koska mulla ei mitään capture cardia, niin sen takia, mutta olisi varmaan ensi video. Moro!